Elikkä päivää. Tänään minä näyttelen kaikkia juttuja ja kerron kaikki vanhat asiat. Odottakaa hetki, minä otan yhden jutun tuosta. Tässä on minun kamerani, millä minä myös kuvan näitä videoita. Taitaa olla Canon ProRes A88. Katsokaa. Niin, elikkä sitten minä esittelen toisen jutun, mikä minulle on sellainen sovitusjuttu. Aika painava. Katsokaa. Tämä on tällainen. Kova esine. Ja tuolla on reikä pohjassa. Mutta sillä haisee paljon. Eikäs. Tietenkin tässä keskiosassa kommentoikaa, tykätkää. Elikkä jos tykkäätte tästä videosta, voitte katsoa tätä monta kertaa. Mutta se on tärkeintä, että tästä tykätään. Älkää sitten lähtekö mitään omia kierrosanoja tai mitään sellaisia. Et sinulla on huomioon tai sellaisia. Mutta niistä tykkääminen ja ei-tykkäämisestä. No, mä teen kyllä vielä tuun tekemään Minecraft-videoita, GTA-videoita, GTA se tavallinen ja sitten GTA Online. Elikkäs sitten ehkä, en lupaa mitään, voin tehdä myös sellaisesta Gran Turismo vitosesta, vai onkohan se kutonen, taitaa olla kutonen tai vitonen, joo vitonen. Niin minä teen Gran Turismo vitosesta sitten pari sellaista juttua. Elikkä tämä taitaa olla sitten tässä. Kerron vaan nämä. Hei! Heippa!